No niin, hyvää päivää. Aloitellaan. Tosiaan tarkoituksena pitää tämmöinen lyhyt esittely hankkeesta, hankkeen toteutuksesta ja antaa teille sitten mahdollisuus kysyä kysymyksiä. Ja ei varmasti koko tuntia mene, että päästään nopeammin maaliin, mutta toki tässä, jos on kysymyksiä, niin koko tunti on käytettävänä. Ja minun nimi on Eetu Alberi, hankkeen projektipäällikkönä toimin ja tässä Maakuntaliitolla on kuntien ilmastotyötä nyt ollut kehittämässä pari vuotta ja haluaisiko Heidi ja Sanni myös esittäytyä tässä vaiheessa? Joo, ehdottomasti. Ilmastokoordinaattorina ja olen Maakuntaliitolla ollut noin 1,5 vuotta nyt sitten töissä, että olen aikaisemmin ollut tämmöisessä Circways kohti kiertotaloutta hankkeessa, eli kiertotalousasioiden kanssa tiiviisti tekemisissä. Ja mulla tosiaan tässä nykyisessä hankkeessa niin on sitten nämä Keski-Karjalan kunnat koordinoitavana. Jes, ja olen Tiaisen Heidi ja mulla tosiaan ilmastokoordinaattorin tittelillä myös mennä eteenpäin ja Lieksa ja Nurmes on sitten mulla vastuualueina, eli sinne päin lähinnä tuun sitten tässä koko hankkeen ajan tekemään sitä työtä ja olen just vuoden alussa aloittanut tuossa Maakuntaliitolla, mutta olen aiemmin ollut projekteissa tämmöisissä syrjäisten alueiden kestävän kehityksen parissa aika paljon, niin sieltä sitten pohjaa tähän työhön. Hyvä, kiitos. Otan tuon esityksen tuosta. Tosiaan voi keskeyttää, saa kysyä, jos tulee jotain. Voidaan ottaa jälkikäteen ja sitten tuolla on tuo Q&A, missä pystyy myös laittamaan kysymyksiä sekä tietysti chatin kautta. Eli hankkeen nimi Ilmastokestävä Pohjois-Karjala 2030. Alkoi vuoden alusta ja meillä on hyvin aikaa tehdä tätä ilmastotyötä, eli tuonne toukokuun 2026 loppuun. Kokonaisbudjetti on vähän yli 500 000, josta sitten JTF-tukiosuus on 442 000. Ja esittäydyttiinkin tuossa ja osallistuvat kunnat näkyy siellä alareunassa. Eli 4 toimenpidettä. Ilmastotyön vakiinnuttaminen kunnassa, ilmastojohtaminen, sitten kestävää kasvua kiertotaloudesta sekä vaikuttava ilmastoviestintä. Eli tässä ensimmäisessä käynnistellään sitä ilmastotyötä. Toinen jatkaa sitä hyvin jatkumona, eli pyritään parantamaan teidän osaamista ja sitten kestävää kasvua kiertotaloudesta. Tässä on meidän kiertotalouden tiekartan jalkauttamista sekä sitten entisten turvetuotantoalueiden ennallistamista ja uudelleenkäyttöä. Ja toki mikään ilmastotyö ei ole oikeastaan vaikuttavaa, ellei sitä viesti, eli meillä on tämmöinen suunnitelmallisen ilmastoviestinnän toimenpidekokonaisuus. Eli tässä nyt oikeastaan ensin aloitetaan tästä ykkösestä. Se on se niin kuin ykkösasia tällä hetkellä, eli nuo kuntien ilmastosuunnitelmat, niitä tällä hetkellä valmistellaan. Mallipohjaa meillä on tarkoitus saada teidän kuntiin semmoisia uusia toimintamalleja, saadaan se ilmastotyö osaksi sitä kunnan sykliä, eli erityisesti niihin olemassa oleviin talouden ja hallinnon järjestelmiin. Esimerkiksi nyt talousarvio on semmoinen, mihin halutaan saada näitä toimia, koska jokaisessa kunnassa tehdään ilmastotyötä, mutta se vaihtelee, että miten koordinoitua se on. Me tuetaan teitä kokonaisvaltaisesti tässä ilmastosuunnitelman tekemisessä, eli järjestetään tilaisuuksia ja tehdään teidän näköinen suunnitelma siitä. Autetaan myös tässä rahoituksen kartoittamisessa, eli jos on jotain kohteita, jotain investointiasioita ajankohtaisena, halutaan kehittää jotain tiettyä, niin meiltä voi kysyä, me autetaan siinä. Sitten tässä toisessa toimenpiteessä järjestetään tämä koulutuskokonaisuus.
tämä on suunniteltu ensi vuoden alusta. Eli tämä on tarkoitettu oikeastaan kaikille kunnan työntekijöille, päättäjille ja nuorille. Ja toki näitä voi vielä miettiä, että mikä se on se, missäkin se sopiva tapa tehdä se, mutta nämä on se meidän niin kuin, tavallaan pääasia. Sekä tietysti ollaan jo vähän katsottu pidemmälle, eli uudelle valtuustolle järjestetään sitten jokaisessa kunnassa tämmöinen teema-aiheinen valtuustoseminaari. Ja järjestetään erilaisia tapahtumia, vertaisoppimista, kuntavierailuja, koska meillä on tosi paljon hyviä asioita koko maakunnassa tehty, ja joissain kunnissa on mennyt joku asia vähän pidemmälle, niin siitä varmasti saa hyötyä. Hyödynnetään tosiaan tämmöistä REETTA-mallin ilmasto- ja talousjohtamisen. Se on hyvä kokonaisuus, siitä saadaan jokaiselle kunnalle räätälöityä semmoinen hyvä paketti. Ilmastobudjetointi. Tänä vuonna ei ehkä ilmastobudjetointiin mennä, mutta ensi vuonna, jos saataisiin sitä, että eikä avata sitä tässä vaiheessa sen enempää, mutta kuitenkin sen tarkoitus on tehdä näkyväksi se ilmastotyö niin kuntalaisille, päättäjille kuin sitten työntekijöille. Ei ole tarkoitus investoida mitään enemmän, vaan tuoda näkyväksi jo ne olemassa olevat. Että se jo riittää, että sitä tehdään koordinoidusti. Sitten tässä kolmannessa toimenpiteessä, niin kuin sanoin, niin entisten turvetuotantoalueiden uudelleenkäyttö on yksi pääpaino, eli onko se sitten energiatuotantoon, ennallistamiseen tai joku muu. Ei nyt olla rajattu mitään vaihtoehtoja pois. Sinänsä se vaihtelee varmasti kohteittain, että esimerkiksi sähkölinjat vaikuttaa siihen, soveltuuko se energiatuotantoon, sähkötuotantoon. Ja järjestetään tästäkin tietysti tätä vuorovaikutusta tavoitteena, että saataisiin koko maakunnan näille entisille turvetuotantoalueille sitten järkevä käyttö sekä lopetettua se, niistä tulee edelleen hyvin paljon päästöjä. Ja tässäkin niin kuin muissakin, niin jos on jotain toiveita, mitä näihin haluaa saada, esimerkiksi tähän ensimmäiseen toimenpiteeseen tai toiseen, niin voidaan muokata, räätälöidä teille semmoinen sopiva paketti. Ja sitten siinä on viimeisenä toimenpiteenä tämä vaikuttava ilmastoviestintä, eli perustetaan ensi vuoden alusta suurin piirtein, lähdetään työstämään sitä ilmastovahtiverkostoa. Se nyt voi olla nimeltä vielä sitten joku muu, se voi olla kestävyysvahti, mutta tässä on ajatuksena se, että jokaisen kunnan toimenpiteet on koottuna tänne. Ja teidän ei tarvitse erikseen tehdä sitä raporttia, koska täällä toteutuu se toimenpiteiden raportointi, ja sen saa suoraan ladattua sinne teidän omille sivuille ja liitteeksi sekä päätöksentekoon. Eli tässä on myös niin kuin, ei pelkästään viestintä, mutta se ilmastotyön koordinoinnin kannalta semmoinen hyväksi koettu toimintamalli. Ja sekä tässä nyt on mahdollisuus osallistaa kuntalaisia, nuoria, että me saadaan sinne myös semmoista järkeviä, hauskoja, tavallaan ei pelkästään semmoista jäykkää tekstiä, vaan voitaisiin saada sinne myös semmoista meidän asukkaiden näköistä ilmastoviestintää, arjen ilmastotekoja. Siinä oli nämä toimenpiteet. Tällä hetkellä ajankohtaisena ollaan tehty tämä malli ilmastosuunnitelmasta, ja se on oikeastaan muokattavissa, niin kuin kaikki muukin, mutta se on se pohja, millä lähdetään tätä viemään eteenpäin. Meillä on toimenpidepankki, eli käydään sitten jokaisen kunnan kanssa läpi sitä, mitä se pitää sisällään ja mitä sieltä voisi sisällyttää siihen omaan ilmastosuunnitelmaan. Sitten tämä osallistumissuunnitelma, minkälaisessa prosessissa tätä ilmastosuunnitelmaa tehdään, mutta käytännössä se menee niin, että nyt keväällä meillä olisi se luonnosvaihe valmiina ja kesällä se olisi, kesän ja oikeastaan elokuun loppuun asti olisi se kuulemisvaihe siitä sekä sitten niin kuin päätöksentekoon lopulta sekä
valtuustoon ja hallitukseen, niin ensin siinä loka-marraskuussa suurin piirtein, että me saadaan valmis suunnitelma tänä vuonna tehtyä. Ja muutoinkin näitä hinku- ja KETS-asioita käynnistellään nyt tällä hetkellä. Me ollaan tosiaan ihan siellä teidän käytettävissä, tullaan paikan päälle. Itse olin tällä viikolla ensimmäisen kerran tuolla Kontiolahella ja ollaan sitten niin kuin sovitaan milloin ollaan paikan päällä, mutta saadaan niitä asioita tehtyä sitten kasvotusten. Ja nuorten kanssa ollaan mietitty jo tätä ilmastovaikuttamista, osallistamista. Eilen oli maakunnan nuorisovaltuuston kokous ja sieltä varmasti sitten tulee tämmöisiä asioita, mitä ne nuoret haluaa siellä teidän kunnissa tehdä, niin niistä sitten kuulette vielä tarkemmin. Ehkä näkyy vähän pienellä, mutta tässä on tämä vuosi aikataulutettuna. Saatte tosiaan nämä esitykset sitten tämän jälkeen sekä tämän tallenteen. Eli kunnan ilmastotyölle tuo tärkeä on se viitekehys siitä hinkukunnasta, ja vaikka ei olisi hinkukunta, niin se viitekehys on silti tosi hyvä. Ja sitten toinen asia on tämä energiatehokkuussopimuksen viitekehys, että ne on se, millä tätä ilmastotyötä lähdetään viemään eteenpäin. Seuraavaksi on vielä meidän yhteystiedot. Saa ottaa yhteyttä ja tuossa on myös linkki meidän nettisivulle. Ja tässä näkyykin vielä nuo, että mitkä meidän kunnat, kukakin vastaa minkäkin kunnan ilmastotyöstä. Siinä oli tiivis esitys. Tuleeko Sannilla ja Heidillä täydennyksiä? No ehkä tämmöisenä ajankohtaisena nostona voisin vielä mainita tuosta ilmastokonferenssista, mikä järjestetään helmikuun 15. päivää. Et uskoisin, että moni teistä on jo sinne ilmoittautunut, mutta te, jotka ette vielä ole, niin laitan tuonne keskusteluun linkin. Niin 15.2. tosiaan täällä Joensuussa Kimmelissä järjestetään ilmastokonferenssi ja siellä on kovat puhujat ja pitkä päivä täynnä painavaa asiaa, eli ei kun lämpimästi tervetuloa vaan kaikki. Joo, ja mun puolelta ehkä vielä sen verran, että tosiaan vaikka meillä on niitä toimenpidelistauksia ja tämmöinen pohjamalli sitten kaikille, niin tarkoitus on nimenomaan, että sen kunnan yksilöllisesti elinkeinorakenteen ja niin kuin muut tämmöiset paikalliset asiat huomioiden sitten mennään eteenpäin, että ei ole tarkoitusta, että kaikille nyt pitää tulla samat toimenpiteet ja samanlainen ilmastosuunnitelma, että se ehkä vielä tähän loppuun.